sä oot mun ainoa. Ei tarvita ketään muita. Suomalainen kirjallisuus on jämähtänyt ja turhan tärkeetä. Se kaipaa punkin arroganssia ja hillittömyyttä. Ei hassumpi esitys. Kiitti. Syksyn kohukirjailija. Kommunismi on kuollut ja realismi on kuollut. Punk elää ja jyrää alleen kaiken mitä on ollut. Sä väität, että me kerrotaan paskaa? En väitä. Sä häviät multa. Mä en enää tunnista sua. Sä oot tappanut mun luovuuden. Sä varastit vittu mun nää! Sä et olis mitään ilman mua! Meidän suhde oli semmoinen, jonka voi kokea vain kerran elämässä. Siksi sä tulet aina olemaan mulle rakas.